Olette sitten kuullut Rappanista? Puhutko vähän kohdalla? Joo, puhun ihan tuossa tuokiossa, kun saan tämän liitettyä itteeni. Oletteko kuullut Rappanista? Osa on kuullut. Joo, hyvä. Tuota minä laitan tämän. Eli Rappan malli on tämmöinen Ruotsissa 1990-luvulla kehitetty malli, jonka tavoitteena on kiinnittää huomiota perheväkivaltaa kokeneisiin lapsiin ja antaa heille mahdollisuus puhua väkivaltakokemuksista. Ja siitä on vielä toistaiseksi olemassa kovin ruotsinkielistä materiaalia, että suomenkielistä materiaalia on vähemmän. Mutta meillä oli Pohjois-Karjalassa Trappan koulutus, ja niin kuin tietää, niin myöhän ei puhuta sanaakaan ruotsia, vaikka virkamiestutkinto ja laki sanoisi mitä. Niin meillä oli suomenkielinen koulutus ja meidän koulutusmateriaalit oli suomenkielisiä, pois lukien tämä kirja. Eli kyllä me nyt sen verran sit saatiin tavailtua sitä kirjaa, että ymmärrettiin, mitä siinä on. Mutta kirja on suurimmaksi osaksi hyvin helppolukuinen, että sitä ei tarvitse sillä tavalla pelätä, että kyllä umpisuomalainen pystyy tämän koulutuksen käymään, vaikka tämä materiaali osittain ruotsinkielistä on. Väkivaltaa kokenut lapsi tarvitsee aina turvaa. Ensisijaisesti hänen täytyy tuntea saavansa olevansa turvassa. Ja hän tarvitsee kriisiapua. Ja esimerkiksi nämä Trappan keskustelut on osa sitä kriisiapua. Meillä muun muassa Joensuun turvakodilla, missä minun tämänhetkinen työpisteeni sijaitsee, niin jokainen turvakodille tullut lapsi, mikäli hän on sopivan ikäinen ja siellä ollaan fyysisen väkivallan vuoksi, niin käyvät läpi Trappan prosessin sen turvakotijakson aikana. Ja he tarvitsevat hyvin usein myöskin pidempikestoista terapiaa. Väkivalta vaurioittaa lapsia hyvin vakavasti. Trappan on kehitetty 4-18-vuotiaille lapsille ja nuorille. Se sisältää 4-8 henkilökohtaista keskustelukertaa. Siinä on kolme askelta. Eli yhteys ja tämmöinen uudelleen jäsentäminen. Jäsennetään lapselle, että mistä siinä väkivallasta on kysymys, mitä tapahtui. Ja tieto. Ja siinä annetaan tilaa lapselle kertoa omista kokemuksista ja autetaan lasta ymmärtämään sitä tapahtunutta ja liittämään se oikeaan asiayhteyteen. Ja se, mikä oli mulle ihan hirvittävän vaikeaa sisäistää, enkä ole vieläkään aina sisäistänyt, vaan saan semmoisia herkullisia aha-elämyksiä aina ajoittain, ja mun työntekijät sitten pistää minua ruotuun ja kuriin ja herran nuhteeseen, niin Trappan keskusteluja ei voi käyttää selvittelyyn tai kuulusteluun. Ja tämä oli mulle tosi karu semmoinen ajatus, kun mä oon taustaltani lastensuojelun sosiaalityöntekijä. Mä oon tehnyt pitkään lastensuojelutarpeen arviointia ja oon erikoistunut lapsiin kohdistuneisiin rikoksiin. Niin mä silloin, kun mä kuulin tästä mallista, niin mähän olin aivan taivaassa suorastaan, että herra jestas, miten paljon mulla on mahdollisuus saada lapselta sitä tietoa, mitä minä voin käyttää lapsen edun määrittämiseen. Mutta ei niin, ei valitettavasti ei niin, vaikka kuinka itkettää, niin ei niin. Eli tämä on pelkästään lapsen kuulemiseen luotu työmalli, se lapsen juttu. Että sitä ei voi sitten jälkeenpäin palata siihen niihin tilanteisiin ja siihen, että sainpas tietää tuossa lapsen kanssa keskustellessa, että näin hurja tämä perhetilanne on ja lapsen etu ei varmasti täyty. Trappan mallin rakenne on se, että ensin valmistellaan, keskustellaan äidin tai isän kanssa ja tehdään yhteistyötä